tervetuloa taas seuraamaan uutta blogia täältä Teksasista. Niin kuin näitte viime blogissa, niin tosiaan 13. päivää tätä kuuta oli Austinin virallinen synttäripäivä. Ja silloin me ei alun perinkään tosiaan suunniteltu juhlivamme hänen synttäreitä. Ja siis siinä kävikin just silleen, että Austin tuli kipeäksi ja lopulta mäkin sitten tulin kipeäksi. Mulla on tässä nyt ollut jo useampi kuumeeton päivä. Ehkä mä saatan kuulostaa vähän vielä sellaiselta nuhaselta tai muuta, mutta tänään on oikeasti jo sellainen olo, että mä oon niinku periaatteessa terve. Tai no, ei periaatteessa terve, vaan siis terve. Mutta tosiaan, se syy, minkä takia me alun perin ei suunniteltu juhlivamme Austinin synttäreitä siinä sen oikeana päivänä, oli se, että me oltiin varattu sitten tälle päivälle semmoinen spa. Eli me mennään tänään pari hierontaan ja sit se on niinku just tämmönen spa, eli siellä voi sitten lillua jossain altaassa ja tyli käydä saunassa ja kaikkea tällaista ihanaa rentoutumista. Joten meillä on tänään sellainen päivä ja muutenkin tänään on semmonen juhlistamispäivä. Eli me tehdään tässä aamulla semmonen isompi aamiainen kautta brunssi. Ja sitten spaan jälkeen olisi tarkoitus vielä myöhemmin mennä ravintolaan syömään. Tosin katsotaan sitten sen jälkeen, että jaksetaanko me vielä sen spaan jälkeen lähteä yhtään mihinkään, kun me ollaan varmaan tosi rentoutuneita, tai ainakin mä toivon, että me ollaan. Tämä oli tämmönen nopea selitys siitä, että mitä tänään tulee tapahtumaan. Mutta nyt mun pitää aloittaa tekemään tätä meidän aamiaista, jotta me päästään syömään, koska meillä molemmilla on kauhean nälkä. Mutta tosiaan kivaa, kun säkin oot mukana tässä meidän päivässä. Nyt valmis brunssi, tai no en tiedä voiko sitä brunssiksi kutsua, mutta aamiainen, runsas aamiainen. Mä näytän teille. Eli tässä on mun ensimmäinen annos, vähän tällaista suolaisempaa settiä, pekonia, kananmunaa ja leipää. Ja sitten meillä on täällä croissantia ja suklaa croissantia. Ei kyllä ehkä näytä ihan niin täydelliseltä croissanteilta, mutta ihan hyvältä näyttää silti. Ja sit meillä on tosiaan hedelmiä. Sitten croissanteihin on tämmöstä Nutellan tyylistä asiaa ja hilloa. Niin tässä on meidän tämänpäiväinen setti ja mä tarvitsen todellakin tätä nytten, koska mä väsyttää ihan sikana. Musta tuntuu, että tästä päivästä ei nyt tuu mitään ennen kuin mä saan vähän kofeiinia koneeseen. Is the birthday boy liking his breakfast? Mm-hmm. Mä oon tosi yllättynyt siitä, että tänään mä oon tosi tämmöisellä suolaisen ruuan tuulella jostain syystä. Yleensä mä odotan ihan sikana aina noita makeita juttuja. Eli noita croissantteja ja hedelmiä. Mutta nyt mä oon silleen, että mä voisin jopa syödä. Mä söin nyt nää mun leivät, mä voisin jopa syödä vähän lisää niin kuin leipää. Tää oli niin hyvää. Mm. Ja Austin maistoi näitä suklaa croissantteja. Niin vaikka mä nyt roustasin niitä vähän äsken, niin näissä on suklaata myös täällä sisällä. Ja sitä mä en todella kauan odottaa. Mä voisin itse asiassa itekin syödä yhden tällaisen nyt. Siellä on. Tämä on nyt oikeasti tosi random juttu, mutta olen tässä mietin, että mitä mä tekisin ilman ruokaa. Siis ruoka on niin hyvää ja niin suuri nautinto. Mä en tiedä, mitä tämä maailma olisi ilman ruokaa. Ai niin. Mama, what's gonna make the baby? But you're so cute. Tulin just tänne makkariin petaan tätä sänkyä, niin sit Earlin pitää olla näin söpö.
Mut mä tulin myöskin tänne, koska mä halusin puhua teille yhdestä jutusta. Ja mä tiedän, että tää voi joidenkin mielestä olla vähän huuhaata, mutta ei se haittaa. Mä haluan silti puhua vähän tästä. Ja tää asia, mistä mä haluan siis puhua vähän, on enkelinumerot. Ja mä voin sanoa, että mäkään en ollut mitenkään silleen perehtynyt tähän asiaan aikaisemmin. Mä olin vaan somesta joskus yli vuosi sitten alkanut näkeen, että okei, että enkelinumerot on joku juttu. Mutta mä en yhtään tiennyt, että mitä se niinku tarkoittaa. Mut sitten, just silloin joskus yli vuosi sitten, mä aloin näkeen 4-1 peräkkäin joka puolella tylin valehtelematta tylin joka päivä. Siis tässä vuoden varrella on ollut varmaan ihan muutamia päiviä, milloin mä en ole missään vaiheessa päivää nähnyt numeroa 1111. Ja sit kun mä näin sitä niin usein, niin mä aloin kiinnittää siihen huomioon, että miksi mä näen tota niin usein, tai miten on mahdollista, että mä näen tota niin usein. Että mä aina satun vaikka katsoa kelloa silloin, kun kello on tyyli 11:01. Ja mä mietin, että jos se ei tarkoita mitään, niin se on aika hullua, että se olisi vaan sattumaa. Ja sitten kun se just alkoi kiinnostaa mua, niin mä googlasin, että mitä se tarkoittaa. Ja sit se kävi jotenkin vielä enemmän järkeen, että miksi mä näen sitä koko ajan. Mä nyt on siis ihan sairaan huono selittää tätä asiaa, koska en mä perehtynyt tähän niin paljon ja mä en esim. Tiedä, että mitä kaikki erilaiset enkelinumerot tarkoittaa, mutta tää 111, niin mä voin lukea teille pienen pätkän tällaisesta tekstistä, missä selitetään, että mitä toi 4-1 peräkkäin, että jos sitä näkee jatkuvasti, että mitä se tarkoittaa. Ja tässä lukee, että let a 111 sighting offer relief that everything is as it should be. Your only job is to trust yourself and the universe. Celebrate the beauty of being alive and protected. And keep going. Ja se on ihan hullua, koska siis mä en taas tiedä, että onko tää sattumaa vai onko näillä asioilla jotain tekemistä keskenään. Mutta musta tuntuu, että siitä lähtien, kun mä oon alkanut näkeen tota enkelinumeroa päivittäin, niin kaikki vaan mun elämässä on mennyt tosi hyvin. Tai silleen, no okei, ei nyt kaikki, ja on ollut niin kuin vaikeampiakin hetkiä ja niin kuin näin poispäin, mutta silleen isossa kaavassa musta tuntuu, että toi pitää niin paikkansa, että mä oon niin kuin oikealla polulla ja kaikki mun elämässä on niin kuin sen pitää. Ja toi vaan on mulle itselleen jotenkin varmistus siitä, että mä oon oikealla polulla. Ja vaikka toi koko enkelinumerohomma ei pitäisi paikkansa, niin mun mielestä se on silti parempi, että mä uskon siihen, että se pitää paikkansa, koska sit se laittaa mun mielenkin enemmän sellaiseen positiiviseen vipaan. Ja sitten taas se positiivinen vipa auttaa mua omalta osaltaan sit niin kuin pysymään sillä oikealla polulla ja jotenkin olen avoimempi kaikille mahdollisuuksille ja tälleen. Joten ei mun mielestä siitä ole mitään haittaa, että mä uskon siihen. Mutta toi on ihan hullua. Anteeksi, mun pitää juoda vettä ja te ootte mun Stanlin päällä. Mutta siis musta vaan tuntuu siltä, että toi ei voi olla mahdollista, että se olisi pelkästään sattumaa, koska mä näen sitä niin usein. Joskus kun mä oon vaikka editoinut mun vlogia, niin jossain siinä ruudulla, siinä editointiohjelmassa, mä näen vaan niin kuin ihan sikamonta 1 peräkkäin. Niin uskoo kenetkin haluaa, mutta toi on vaan ihan crazy. Hän on kyllä koira, joka tietää oman arvonsa. And that's why I love you. I love you. No okay, I'm just gonna make the bed.
Mä yritin tehdä niillä jotain ennen kuin me lähdettiin nopsaa, mutta musta tuntuu, että mä en tiedä, että teikö mä niistä vaan huonommat. Mutta olkoon nyt tällainen pilviräjähdys, ne kuitenkin kastuu siellä spaassa. Mutta me tosiaan lähdettiin kotoota ja Austin käy nyt tossa nopeasti Walmartissa tässä matkalla meidän tänne autoon. Ja mä halusin sanoa sitä vaan tässä, että niin innoissani kun mä oonkin siitä, että mä myös itse pääsen kokeen ton spa-kokemuksen, niin mä oon ekstra innoissani siitä, että Austin pääsee kokeen ton, koska Austin ei oo kokenut mitään tuollaista aikaisemmin ollut, vaikka ennen edes hieronnassa ja näin. Joten sen takia mä oon ekstra innoissani siitä, että se pääsee nyt kokeen ton spaan. Ja sit kun eihän täällä hirveästi, ainakaan täällä meidän alueella, mun tietääkseni hirveästi oo semmosia kunnon vaan saunoja, mihin sä meet vaan saunaan. Et siinä niitä saunoja lähinnä on just jossain vaikka spaassa, niin sekin on kiva, että se pääsee just saunaan ja niin kun muutenkin saa tällaisen rentouttavan kokemuksen, koska Austin todellakin mun mielestä ansaitsee tällaisen rentoutus-spa-päivän. Niin mä oon sen puolesta super innoissani. Mutta oon tietysti itekin innoissani, että pääsen myös ite siitä kyljessä sitten nautiskelemaan. On naama spa-hoitojen ja spaan jälkeen. Siis herran jumala, mä en edes pysty selittämään, kuinka rentouttavaa toi oli. Musta tuntuu, että mä olin taivaassa ja mä oon edelleenkin taivaassa. Siis siellä vaan soi sellaista rentouttavaa musiikkia ja sitten eka meidät ohjattiin sellaiseen rentoutumishuoneeseen, missä me sitten odotettiin näitä hieroja, jotka tuli sit sieltä meidät hakemaan. Ja siellä oli sellaiset maailman mukavimmat löhötuolit ja siinä keskellä sitä huonetta oli sellainen feikki takka, missä se tuli meni sellaiseen rentouttavan rauhalliseen tahtiin, että kun mä tuijotin sitä tulta, niin mä jo siinä rentouduin niin paljon. Ja sit nämä hierojat tuli hakemaan meidät ja se hieronta oli oikeasti paras hieronta heittämällä, missä mä oon ikinä ollut. Se oli niin kuin aivan mahtavaa. Mut siinä oli kyllä muutama sellainen kiusallinen hetki, kun mä olin just kuitenkin ekaa kertaa niin kuin tollasessa spaassa ja näin, niin mä en ihan tiennyt ihan kaikissa kohdissa, että mitä tapahtuu seuraavaksi ja näin. Ja se esim. Antoi mulle, kun se laittoi jotain öljyä mun niin kun ranteisiin siinä ennen kuin se hieronta alkoi, jotta mä pystyin haistaa sitä, että miltä se öljy tuoksuu. Ja sit se antoi mulle sellaisen vähän niin kuin vanutupun näköisen asian ja sanoi, että se on niin kuin pyyhe, että avaa se pyyhe ja sitten niin kuin että sä voit pyyhkiä sillä sen öljyn pois ranteista. Ja sit mä vaan niinku oli silleen, että miten hitossa tää niinku pikkunen valkoinen tuppu pitäisi jotenkin aueta. Ja oli, tai siis oli vähän tommonen momentti, että itelle tuli vähän sellainen nolo-olo, että miksi mä en niinku tajuu, miksi tää vanu juttu ei aukee. Mut sitten mä oon kuitenkin ajan myöntä oppinut vaan silleen, että ei pidä ottaa itteensä liian vakavasti. Että ei ole just niin vakavaa, että sit mä vaan nauran jollekin tollasille jutuille, että jos mä en tiedä, että miten joku toimii. Sitten sen hieronnan jälkeen me mentiin saunaan ja porealtaaseen. You're not too hot, are you? Okei. Siis mähän odotin, että tuolla olisi joku semmoinen amerikkalainen lässynlää sauna. Mutta siellä oli, tiedättekö, suomalainen Finlandia kiuas. Ja se niinku tuntui aivan niinku suomalaiselta saunalta. Ja heti kun mä menin sinne, niin mä olin silleen, että wow, että tää ei todellakaan ole mikään lässynlää sauna, vaan tää tuntuu siltä, kun saunan pitääkin tuntuu. Ja sitten Austin just huomasi, että se oli oikeasti niinku suomalainen kiuas ja kaikki. Joten toi oli vielä niinku ekstra kirsikka kakun päälle. Ja sit me just lilluttiin siinä porealtaassa ja sitten jonkin ajan päästä just peseydyttiin ja lähdettiin poispäin. Mut siis aivan mahtava
kokemus kyllä ja niin, niin rentouttava päivä. Nyt me ollaan siis täällä meidän naapuruston tällä shoppailualueella. Me ollaan menossa seuraavaksi tuohon ravintolaan syömään ja sitten varmaan tämä päivä onkin aika lailla ohi, koska mä en varmaan pysty sitten enää mitään tekemään, kun tämän rentoutumistilan jälkeen vielä mahakin on täynnä. How was your first spa experience, Poops? That was amazing. I would definitely do that again. Yes. I enjoyed it. Completely forgot about it after that. After that, I was just so relaxed. I didn't care what happened. Zen zone. Yeah, for real. Birthday boy with the birthday burger. After spa mood. Me otettiin nämä samat burgerit, mitkä me otettiin viimeksi, kun me oltiin täällä. Me käytiin vielä lenkittämään koirat tuossa ihanassa keväisessä ilta-auringossa. Ja nyt tultiin kotiin. Mä korostan, että siinä spa-kokemuksessa ei ollut niin kuin mitään varsinaisesti negatiivista tai pahaa. Mutta koska mä aina tykkään vähän pohdiskella asioita, niin se siinä oli ehkä vähän kiusallista, että siellä niin kuin pukuhuoneessa, no siellä ei onneksi ollut ketään muuta samaan aikaan, kun mä niin kun, otin vaatteita pois tai laitoin vaatteita päälle ja kävin suihkussa ja näin. Joten mitään sellaista kiusallista tilannetta sen puoleen ei tullut, mutta mä vaan mietin sitä mun omassa mielessäni, että kun Suomessa se just on niin normaali, että jos ollaan vaikka tyyliin uimahallissa tai kylvilässä tai yleisessä saunassa tai näin, että ihmiset on siellä tavallaan miesten ja naisten puolella niin kuin alasti. Tai silleen, että se ei ole ollenkaan outoa, jos sä vaikka vilaukselta näet jonkun toisen ihmisen alasti. Mutta sitten mä mietin, että kun amerikkalaisilla on niin eri semmoinen käsitys siitä alastomuudesta, tai en mä tiedä voiko sanoa käsitys, mutta siis kuitenkin suhtautuu tosi eri tavalla niin kuin siihen, että näkee just tuntemattomia ihmisiä tuollaisissa tilanteissa alasti, niin mä vaan pohdiskelin sitä, että olisiko se ollut jonkun mielestä outoa, jos olisi vaikka niin kun just ollut laittamassa jotain paitaa päälle ja sitten joku olisi vaikka vilaukselta nähnyt. Koska siis mä en koskaan aikaisemmin ollut tuommoisessa tilanteessa täällä, ainakaan mun muistaakseni, että mä olisin joutunut miettimään tota asiaa. Joo, ei siis sen puoleen siellä ei ollut ketään muuta, niin ei tullut siinä kohtaa mitään kiusallista tilannetta, mutta yhdessä vaiheessa mä menin just siellä pukukopissa vessaan ja mä tiedän, mä oon aivan 100% varma, että mä lukitsin sen vessan oven, kun siinä oli semmonen niin kuin nappi, mistä vaan väännettiin tälleen ja sit se meni lukkoon. Ja mä tiedän, että mä lukitsin sen, mutta silti joku avasi sen oven ja katto sinne sisään ja sitten me molemmat oltiin ihan kiusaantuneina, niin kuin häntä tietty nolotti, kun hän oli avannut sen oven. Ja sitten mua nolotti, koska mulle tuli semmoinen olo, että luuleeko se nyt, että mä en ollut lukinut sitä ovea, vaikka mä oon ihan varma, että mä olin lukenut sen oven. Mutta mä just inhoon tollasia julkisten vessojen lukitussysteemeitä, missä on semmoinen nappi, mikä käännetään, koska sitten mä en niin kuin aina ole varma, että onko se ovi nyt lukossa vai eikö se ole lukossa. Omaa tyhmyyttäni, etten tarkistanut sitä siltä toiselta puolelta, että onko se nyt varmasti lukossa, mutta kun mä ajattelin, että se nyt on sellaista mun tosi niin kuin ylivarvaisuutta ja yliajattelua, että mä aina ajattelen, että se ovi ei ole lukossa, koska mulla on joskus aikaisemminkin käynyt tolleen kauan sitten, että just tämmöinen samanlainen lukitussysteemi ei ole sitten mennytkään lukkoon. Niin se oli vähän noloa, mutta onneksi mä en nähnyt sitä naista enää
uudelleen. Mut sit musta tuntuu, että mä olin sen jälkeen vähän silleen, että voi ei, toivottavasti nyt se ei tuu vaikka johonkin samaan huoneeseen, vaikka siis varmasti olisin siitäkin tilanteesta kuitenkin selvinnyt ja näin, mutta joo, tuli sen jälkeen vähän kiusallinen fiilis. Mutta siis muuten oli kyllä aivan täydellisen rentouttava päivä.